Bö. Nyt ollaan tultu taas tänne Kokkolaan Jessen tykö. Eikö sanotaanko tälleen täällä? Kyllä meidän tykö tullaan jo. Teidän tykö joo, kyllä se näin. Nyt mä oon pikkusen huolissani, koska viimeksi täällä oli aika paljon enemmän niinku tavaraa ja materiaalia. Tää näyttää vähän tyhjälle nyt. Viimeksi muistaakseni tähän oli katettu semmoinen pöytä valmiiksi, mutta meillä on sen verran kasvanut tämä homma, että meidän on pakko ollut vähän laajentaa ja joutuu muita tiloja ottaa tähän käyttöön sitten enemmän. Toki tässäkin tilassa tehdään edelleen akkuhommia ja pääsääntöisesti tässä, mutta tuolla on vähän semmoisia väistötilojakin meillä käytössä. Okei. No mistäs me aloitetaan? No pitäisikö käydä vaikka kurkkaamassa siellä? No mennään katsomaan. Mitäs siellä väistötiloissa nyt sitten on? No siellä on itse asiassa kokonaisia akkupaketteja tällä hetkellä. Siellä on meidän akkumoduulivarastot ja muutama pistekin, missä pystytään tekemään näitä akkukorjauksia. No mennään sinne. Ainakin valmistelee akkukorjauksia. Mennään sinne katsoa ensin sitten. Kyllä. Aloitetaan sieltä. Vakuutukset kesäautoille, käyttöautoille, lapsille, kodille ja kaikille muulle tärkeälle osoitteesta pohjantähti.fi/Keski-Suomi. Ollaan taas täällä kellarissa, missä viimeksi käytiin katsoa G-Mersua, mutta sille ei ole ilmeisesti tapahtunut mitään tässä. Se on valitettavasti jäänyt tässä nyt asiakastöiden jalkoihin kyllä pahasti. Että nämä asiakastyöt on nyt mennyt kyllä niin paljon eilen ja ne on vienyt kyllä niin paljon aikaa, että vaatii aika paljon kehitystyötä, varsinkin nyt kun on tosiaan tehdään kaikkien merkkien akkuja. Niin eli mitä kaikkia merkkejä täällä nyt sitten käy? No jos tästä nyt äkkisin vilkusulla katsoisin, tässä on Mersu-akku, sitten on Volkkarin e-Golfin akku, sitten on Bemarin hybridin akku. Sieltä katsoo hyllystä, niin siellä on lisää Bemaria, siellä on useampia Tesloja, Model 3, Model Ytä, S ja X, sitten on Porschea, sitten meillä on täällä 2 generaation Volvoa, GT Passattia, Outlanderi Mitsua, Volvo XC90 akkukin kysyksi olevat. Kyllä niitä nyt voisiko nyt laajasta laitaan. Sitten on Japsit, Toyotat, Lexukset, Nissanit. Tehty kyllä myös. Että kyllä me niin käytännössä laajasta laitaa otettu. Että, niitä mitä nyt on takuun ulkopuolisia ja enimmäkseen on tällä hetkellä hybridejä. Pois lukien sitten Tesla täyssähköpuolelta. Joo. Niin että täyssähköissä niin ei ole vielä niin kuin esimerkiksi... No Leafejä on käynyt, Leafejä on käynyt, mutta nyt en äkkiseltään muista, että onko muita sitten ollut. Joo. Että kyllä hybridit on sitten isossa roolissa. Joo. Ja niitä tehdään määrällisesti tällä hetkellä kyllä enemmän kuin Tesloja. No pystytkö sanoa jotain määriä paljon nyt on vuoden aikana käynyt hybridejä ja täyssähköjä? No voi olla, että nyt mennään aika lailla käsikädessä Teslat ja hybridit, mutta molempia on kymmeniä. Joo. Että kyllä niitä, kyllä niitä hybridejä on enemmän tänä vuonna mennyt kuin mitä Tesloja, sanoisin kyllä niin. Pelkästään Bemaria menee jo aika paljon. Joo. Että se on ehkä isoin tällä hetkellä. Okei, mikä siinä Bemarissa nyt sitten? No Bemarin hybridit vaan jostakin syystä siellä rupeaa tulee niin isoja kennoja ja niitä eroja, että se BMS sitten rupeaa sitä herjaamaan. Joo. Ja se liittyy siihen akun ikääntymiseen ja kennojen ikääntymiseen. Siinä tulee ihan kennovikoja. Joo. Että kyllä se semmoinen homma on. No mikä se tyypillinen kilometrimäärä on, missä niitä alkaa ilmenee? Bemarilla tahtoo olla, että se on alle 150 000. Joo. Ja riippuu toki siitä paljon, kun sillä on ajettu sähköllä. Että jos on ajettu paljon sähköllä, niin se on siellä 100 000 jälkeen. Mites muilla merkeillä? Kyllä se, ei ole ihan minusta semmosia, nyt en muista noita volkkareitakin, olisiko ne ollut 150-200 sille välille ajettuja, muistaakseni. Ja sitä luokkaa, Outlanderit on tainnut olla jopa yli 200 000 kohdilla nuo, mitä on tehty. Joo. Eli se akkutakuu 160 000, niin se on aika... Sillä on syynsä, miksi sillä on syynsä. Vaikka kyllä se valitettavasti niin tuntuu olevan. Joo. Että ei valmistajatkaan luota, että se sen enempää kestäisi. Mutta onko sitten täyssähköissä ja hybrideitä, niiden akuissa eroja? Valtava ero. Miten päin tai mihin suuntaan? Täyssähköjen akut kestää paljon paremmin. Eli kestääkö ne yli sen 160-200? Merkittävästi. Okei. Ja se johtuu taas sitten niistä akkusykleistä. Niin. Ja voidaan ehkä niistä puhua tuolla ylempänä vielä lisää, kun katsotaan vähän sitä akkurakennetta, mikä se on. Mitäs täällä ylähylly sitten? Siinä on XC90 akku, mikä on tyhjätty. Siinä on pelkkä kotelo ja sitten taitaa olla 3-sarjan Bemari-akku tuo. Se on tommonen... Siis i3 vai iX3? Ei, kun tuommoinen hybridi 330e. Joo. Ja mikä tää oli? Se on GLC 300DE. Ja siinä oli BMS-vika. Ja se itse asiassa
vaihdettiin se BMS ja se rupesi kyllä sillä toimii. Itse akussa ei ollut vikaa, vaan BMS oli vikaa. Akkukennot sinänsä oli ihan kunnossa. No nyt jos katsoo esimerkiksi Outlanderin akkua ja sitten vaikka näitä saksalaisia, niin nämä on jotenkin laadukkaamman näköisiä valutuotteita. No on se kieltämättä, on niissä vähän ero. Ja toki niissä on tämäkin on tämä Mersu-akku on sisällä siellä autossa, niin se on vähän ehkä puhtaamman näköinen ja senkin takia. Mutta täällä niin kuin nähdään tämä Outlanderin kohdalla esimerkiksi, niin mikä tämmöisen valetun alumiinisen osan ongelma on täällä meidän Suomen keleissä. Niin no onko tämä suola? Tämä on suola ja vesi ja kaikki. Siinä on tiiviste pinta tuossa, niin se hapettuu käytännössä pois. Sieltä tulee ihan reikästä sinne akkuun. Okay. Ja sinne pääsee vesi. Ja tämä oli muistaakseni kanssa niin, että siellä oli vesi siellä akussa. Ja se siinä oli ongelmana. Ja näistä läpivienneistä se on sinne mennyt. Kuka ei tee vielä rosterikoteloa? Ei, mun tietääkseni ei tai olla, mutta tässäkin on tässä on jotain komposiittia kyllä tämä kansi. Niin, se on niin kuin minusta aika hyvä, että se ei luultavasti kondensoi kosteuttakaan ihan niin tehokkaasti kuin mitä tuommoinen alumiini. Että ei tämmöinenkään ihan ideaali siitä ole, että tämmöinen alumiininen kotelo, niin se kondensoi aika tehokkaasti kyllä kosteuttopintoihinsa sitten, jos siellä kosteutta on. Sä sanoit, että toi oli hankala oliko tämä Volvo? Joo, se on Volvo-akku ja se on syystä hankala, että nuo moduulit turpoaa, kun otetaan sieltä auki. Ja niitä ei tahossa mahtuu sinne enää takaisin. Okei. Se on semmoinen vähän... Miksi ne turpoaa? No se on, tuossa nähdäänkin, näkeehän tuon ihan silmälläkin, että se on ihan tommoinen pallo. Aivan. Ne on roskiin menossa ne moduulit, että ne on siinä vaan ottaa jätteen käsittelyä. Niin se ihan kerta kaikkiaan turpoaa ja se pitäisi pienellä varaustasolla mennä painamalla jokseenkin kasaan, mutta ei se tuntuu, että uskallus loppuu, kun yrittää niitä sinne prässätä. Ei ole mikään semmoinen oikein tekijäystävällinen ratkaisu kyllä tuota. Ja niihin ei Volvolla nuihin akkuihin ei vaiheta edes moduuleita, että se vaihdetaan koko akku. Me nyt pari kappaletta niitä saatiin kyllä tehtyä, mutta en tiedä otanko seuraavaa kyllä. Niin. Että sen verran kieltämättä on haastavaa. No sitten tuossa on vähän isompi. Tää oli vissiin... No tää on sitten e-golfi. Joo, ja tää on sen takia vähän tämmönen hauskan muotoinen, kun se on polttomoottoriauto, mihin se on sitten tehty se täyssähköauton akku. Niin siinä on varmastikin polttoainetankkia imitoi tuo osa ja sitten siinä on vähän niin kuin kardaanitunnelin pakoputken aukkua tuo keskiosa ja sitten on vähän jäänyt penkkiä allekin vielä tyhjää ilmeisesti. Se on tosiaan tämä ilmeisesti on myös hieman viheliäinen purettava. Ei ole vielä tosiaan me avattu sitä. Että siihen vaihdettiin toinen akku, saatiin niin sopivasti ulkomailta hommattua akku, niin vaihdettiin, asiakas pääsi kohtuu äkkiä liikkeelle. Ja tämä nyt olisi sitten tarkoitus purkaa? No kyllä se puretaan ainakin meidän tutkimusmielessä, että en tiedä saadaanko siitä tehtyä kellekään akkua, mutta kyllä me ainakin halutaan sitä opiskella. Katsotaan minkälainen se on. Ja näihinhän saisi ostettua ihan moduuleitakin, mutta näitä on vaan niin paljon purettu tuolla Norja ja Ruotsin maalla, että niitä saa niin sopivasti tämmöisiä kokonaisia akkuja, että kustannustehokkain ratkaisu on vaihtaa vähän ajettu käden. Mitä se nyt sitten maksaisi suunnilleen, jos tämä akku vaihdetaan tämmöiseen? Tähän tämä koko akku muistaakseni tuli maksaa noin 4 000 ja sitten vähän vaihtotöitä päällä. Joo. Että niin ei mitään. Ja siihen tuli, se oli muistaakseni ajettu, olikohan se jopa 200 000 ajettu auto, niin siihen tuli joku 25 000 vai 30 000 ajettu akku. Joo. Niin se nyt on kuitenkin sitten vähän eri. Niin. Toivottavasti olisi sitten pitkästi kilometriä vielä edessä. Niin. Mikäs tämän potilaan nimi on? Tämä on taas sitten kakkossarjan BMW, eli semmoinen 225 XE, se nyt sitten on. Paljon siinä on kilowattitunteja? Tuostapa se varmaan nähtäisi, olisiko tässä 6. Okei, se on ei kovin. Se ei ole kovin, eikö se ei? 7,6. Joo. Niin se ei ole kovin iso. Ja sillä pääsee, kun se on kunnossa, niin muistaakseni joku 20, vai pääsikö jopa 30 kilsaa ehkä ajelee? Niin se taisi olla, että sille melkein 30 kilsaa kyllä pääsi sitten. Tähänkin vaihdettiin vähän ajettu akkutilalle. Ne puretaan nyt sitten ja testataan nuo moduulit, mutta valitettavasti näistä Bemareista on aika pitkälti tullut semmoinen kuva, että sieltä ei ole yksikään moduuli hyvä, semmoinen mitä voisi jollekin toiselle käyttää enää. Joo. Valitettavasti ne tahtoo olla. Tämäkin oli ajettu muistaakseni, tämä ei ollut kyllä ajettu kuin 100 000, mutta asiakas sanoi, että hän on ajanut melkein kaikki sähköllä. Okei. Lähes kaikki. Niin siinä on aika monta sykliä sitten? Siinä on monta sykliä jo silloin, joo. Se on käytännössä tommoinen, jos silloin ajattelet, että se 25 kilsaa tai jopa 30 kilsaa pääsee, niin siinä on 3000 sykliä. Niin, ja se alkaa olla Se on niin käytetty silloin. Joo. Se on sillä tavalla vaan, että se 3000 sykliä, jos se kestää, niin silloin se on tehtävänsä tehnyt. Joo. Ja taas sitten tuommoinen täyssähköauto, millä ajetaan se 300 kilsaa
Se 3000 sykliä onkin 900 000 kilometriä. Niin. Saahan se olla jo vähän huono Joo. siinä vaiheessa se akku sitten. Tämäkin itse liikkuu vielä, mutta ei päässyt, kun muistaakseni 60 sähköllä tai jotenkin näin se meni. Kennojen niitä erot oli niin iso, että BMS sitten vaan rajoittaa sen virran ulosoton sieltä siinä vaiheessa. Onko nyt kaikki, mitä on teille tullut, niin näitä NMC-kemialla? Vai? Kyllä ne käytännössä, en ole ihan varma. No tietysti jotain noita Lexuksia noita, ne on niitä vanhempaa vielä vanhempaa, mutta ei käytännössä sen uudempia kyllä ole. Kyllä ne käytännössä ei ole vielä. Ei niitä vielä ole, kyllä ne on vielä takuikäisiä autoja käytännössä. Joo. Aika näyttää sitten, että kestääkö ne syklejä minkä verran. Ja yksi on sitten tuo vesi, että miten ne pysyy kuivana. Kyllä se on niin sähköautopuolella tuntuu olevan se merkittävin tekijä. Et siellä ei niinkään, kennot ei niinkään vanhene, mutta se kosteus tuntuu olevan iso ongelma. Mitäs täällä hyllys sitten oli? No täällä on itse asiassa useampikin meidän vaihtoakkuja tai tulossa meidän vaihtoakuiksi nyt, että asiakkaat on lähtenyt jo meidän akuilla liikkeelle. Tässä on 2 meidän akkua. Yksi on vielä ajossa meidän vaihtoakullinen. Monta teillä on noita vaihtoakkuja? Meillä on 3 nyt näitä SX akkuja niin vaihtoakkuina. Joo. Ja ne on kaikki 85 ja 1 on takavetoseen ja 2 on nelivetoseen. Ne on erit. BMS:n puolesta erit, ne ei käy ihan suoraan ristiin. Joo. Eli sen saa sitten aika nopeasti. Sen saa aika nopeasti. No nyt meidän pitää korjata nämä 2, että meillä ei tällä hetkellä ole yhtään hyllyssä semmoista, että ne on 1 on ajossa ja 2 ostettiin pois. Mutta nämä nyt korjataan, kun vaan saadaan tuosta vähän pihalta ensin kiireisimmät pois. Niin tuolla oli aika pitkä rivi pihalla. No siinä on täällä nyt päässyt, meilläkin oli tietysti vähän ollut kesälomaa, niin pikkusen kertynyt, mutta siinä muistaakseni jonkun uusi akku vikasta nyt Teslaa pihalla. Näyttävä rivi jo tuossa pihalla. Sitten taitaa olla vielä, olisiko ne 3 moottorivikasta vielä vieressä. Niin kymmenkunta niitä melkein on siinä. Kuinka monta teillä on nyt tässä sähköautopuolella? No sähköautopuolella vähän vaihtelevasti, mutta meillä on käytännössä 3, jotka nyt tekee pelkästään. Joo. Ja sitten näitä hybridiautoakkuhommia, niitä tekee kyllä tosi moni muukin. Että meitä oli itse tuossa ennen kuin lähdettiin lomille, niin oli 2 kesätyöläistäkin, niin 22 henkeä oli töissä. Että kyllä siinä aika hulinaa oli jo viimeisillä viikolla, mutta siinä oli toki ihan kesätyöläisiä muutama viikko, oli pari kappaletta. Mutta paljon sä sanoisit, että niinku täyspäiväisesti työllistää sähköautoja kuinka monta? No kyllä mä sanon sitä 3 tällä hetkellä. Joo. Ja ehkä työllistäisin jopa enemmänkin, kun olisi vaan irrottaa sitten sieltä. Mutta me tahtoo olla se normaali huoltopuolikin on sen verran paljon menee autoa sieltäkin läpi, ettei sieltäkään ihan helppoa ole irrottaa sitten. No pystytkö sanoa jotain numeroita, paljon teillä menee kaiken kaikkiaan autoja vuodessa? No meillä menee kaiken kaikkiaan 55-60 päivässä. Okei. Että se on ankara määrä, mitä menee päivittäin. Et siinä mielessä nämä 10 Teslaa, niin se on vielä aika pieni. Niin. Vaikka niitä on tuossa pihalla. Toki ne on isompia hommia sitten, että nehän menee käytännössä melkein viikko, kun se tehdään. Joo. Että siinä mielessä, mutta määrällisesti ne ei vieläkään näyttele isoa roolia, mutta pikkuhiljaa, tai eniten kasvava toki. Niin. Prosentit on hurjia, jos katsoo, niin monta 100% kasvaa koko ajan. Joo. Niin sä sanoit, että tuossa on 3 moottorivikasta pihalla. Niin... Joo, no 1 taitaa olla sisällä jo, sit on jo moottori irti ja sitten on muistaakseni 2 pihalla, mikä ottaa vuoroansa. Joo. Että nyt käytössä katsoa, meillä on tuossa vähän 1 nurkkaus niille moottoreille pyhitetty. Mennään. Niin täällä on nyt sitten moottoripotilas ilmeisesti. No joo, tässä on nyt Model S tämmöinen takavetoinen ja siitä on moottorin otettu sitten irti ja se on tuolla korjattavana. Ja siitä pitää koko taka-akseli ottaa alas ja se on nostopöydän avulla. Se mahtuu tässä matalalla nostimella onneksi ottaa. Ja sitten vetoakselit pois ja vähän pyörän tuentaa irti ja sitten saadaan nostettua se ylöspäin tuosta apurungosta se moottori. Tämä on ihan hyvä. Meillä on tällä kellarissa tosiaan ne rengastoiminnot normaalisti, niin ne on joutokäynnillä sitten nämä sesonkien välit, niin täällä on hyvä tehdä näitä moottorien irrotuksia ja asennuksia sitten näillä nostimilla. Joo. Ei haittaa, vaikka se jää pariksi päiväksi tuohon seisomaan se auto. Kauan tässä hommassa menee yleensä? No moottorin irrotus ei ole ihan... No kyllä siinäkin vaan tahtoo, niissä on monesti tahtoo olla puutteja, että ne ei lähdekään ihan sillä lailla irti, että ottaa vaan. Niin kyllä siinä tahtoo mennä 2-3 tuntia ennen kuin se on niin tuo kelkka alhaalla ja moottori irti. Joo. Ja toinen mukavasti takaisinpäin. Sitten riippuu mitä moottorille tehdään, mutta yleensä me tehdään täysremontti sille, että yleensä se vaatii vähän kuivattelua sen nestevuodon takia ja sitten täyslaakerointi. Ja siinä menee taas päivästä 2 sen tekemisessä. Että kyllä siinä käytännössä 2-3 päivään menee, jos sen näin tekee. Toki meillä on vaihtomoottoreita aika moneen malliin, että meillä voi olla valmiina jo moottori, että me otetaan irti ja toinen paikalle ja
Niin, lähtee. joo. Että ei tarvitse seisottaa tässä pitempään, mutta tähän yksilöön meillä ei ollut valmista moottoria, niin tehdään sitten nyt tästä omasta moottorista. Mutta niitä moottorityyppejäkin on aika monta testoista. Niitä on muutama tyyppi. Joo, no, tämä ongelmamoottorihan on tämä niin sanottu Large Drive Unit eli LDU tuttavallisemmin. Ja niitä on itse asiassa 2 sorttia. Niitä on se performance ja sitten on normaali. Joo. Ja niitä ei voi sillä tai voi ristiin laittaa, jos ohjelmoista ne toimiikin, mutta yleensä pidetään kuitenkin se samantyyppinen moottori. Joo. Mutta osat käy sinänsä, että silloin inverterissä on ero. Että... No niin, nyt ollaan. Miksi te kutsutte tätä moottorihuonetta? No kyllä tämä meidän moottoripajaa on vähän joo. Että tänne on tehty tosiaan 3 tämmöistä vastaavaa pistettä, missä pystytään sitten laittamaan tämmöiseen pukkiin tämä moottori, missä sitä on helppo pyöritellä ja purkaa ja kasata. Siinä on muutama vaihe, missä pitää olla tietyssä asennossa, niin Joo. saadaan se siinä hyvin tehtyä. Ja tämä kyseinen yksilö oli kastunut tosiaan sitä jäähdytysnesteestä ja sitä nyt olikin hyvä, se sovittiinkin asiakkaan kanssa, että se puretaan kuivamaan nyt ennen kun lähdetään lomalle ja sitten me puretaan vasta tuo vaihteisto auki tuossa loman jälkeen. Että nyt seuraava vaihe on tosiaan, että se vielä puhistetaan vähän tuosta ja avataan tämä väli ja sieltä otetaan vaihteisto sitten auki. Joo. Vaihdetaan laakerit ja staattori on tosiaan täällä päässä, niin täällä on se ongelma meillä nyt tällä kertaa ollut. Että meillä on päässyt jäähdys tänne ja tämä on kastunut täältä sisältä ja siellä on menee ne sähkömoottorin käämit, niin sieltä on ollut sitten oikosulku runkoon. Sieltä täältä käämeistä. Eli onko tää nyt kaput? No ei, kyllä se on nyt kuivattu ja se on nyt, mä justiin mittasin, se on nyt ihan ok kyllä. Okei. Että sitä voidaan ruveta kyllä jatkaan sen kanssa. Ja sit laakerit kun vaihdetaan yleensä? Laakerit vaihdetaan kaikki aina samalla ja ei jätetä vanhoja laakereita. Joo. Paljon tällä oli ajettu? Joo, taisi olla yli 200 000 kyllä. No B-Mersoja on ollut jopa 50 000 ajettua ja siinä on tää sama moottori, missä on ollut jo vikaa. Okei. Ennemminkin jotenkin vähän tuntuu, että se ongelma on ollut, että jos ne seisoo ne autot, niin se ei oikein siitä tykkää. Niin, että autot tykkää, että niillä ajetaan. Tykkää, että niillä ajetaan. Vanha viisaus pitää Kyllä, se pitää näissä sähköautoissakin paikkaansa. Joo. Että siinä on tosiaan se roottori, mikä pyörii täällä staattorin sisällä ja tuossa on se tiivistepinta, mikä siellä pettää. Tai tässä tapauksessa tiivistepinta voikin olla vielä ihan, mutta tuolla on se Stefan, niin se on alkanut vuotaa. Joo. Ja sen jälkeen siinä sitten tapahtuu, että se jäähdys sitten pääsee tuonne moottorin sisälle. Siinä on valitettavasti vähän suunnitteluvirhe. Täällä ei ole mitään semmoista pakoreittiä sille jäähdyksestä, että se pääsisi vuotamaan ulos. Joo. Vaan se menee sitten sen moottorin sisälle sitten, kun se tuolta vuotaa. Mikä tässä on sitten se tyypillinen korjaus? Vaihdetaan vaan uusi tiiviste? No tähän on mekin on aikaisemmin tehty niitä, on vaihdettu tuo tiiviste, niitä saa maailmalta kyllä. Mutta sitten on tullut ongelmaksi, että jos tämä tiivistepinta on liian huono, ja tähänkin kehitettiin jo ratkaisut, siellä löytyi laserpinnottaja, joka pinnotti meille tuon pinnan, ja siitä tuli kyllä ihan hyvä. Mutta sinne jää edelleen se rakenteellinen virhe siitä, tämä roottori pyöriessään 12 000 kierrosta, ja kun siinä on tuommoinen Stefa tuossa, niin tuo rakenne ei tule toimimaan. Mm-hmm. Väitän, että koskaan. Se joskus taas vuotaa. Ja sille voi tehdä semmoisen juorureijän tänne pohjalle, jolloin se pääsee kyllä se neste sieltä vuotamaan ulos, mutta ei se nyt kovin kiva ole sekään, että se alkaa sitten tiputtaa pihalle sitä nestettä. Niin tähän on sitten nyt kehitetty meillä vähän ratkaisuja, joita maailmalla tehdään jopa niin, että katkaistaan tämä putki pois ja hitsataan tämä tulppa umpeen. Ja eli poistetaan koko nestekierto täältä roottorin sisältä. Joo. Ja mä en oikein ole sen kannalla, koska ei tämä lämpimin osa ole sähkömoottoria, roottori, mutta kyllä siihen lämpökuormaa kuitenkin muodostuu. Ja olisi se sieltä hyvä saada jollakin pois. Mm. Ja sitä varten me on nyt sitten tehty tämmönen. Kaunis billet-osa, tämä on meidän omaa tuotantoa. Niin tämä ero nyt sitten tähän vanhaan on se, että tässä vanhassa se jäähdytysneste tulee tuolta sisälle ja puhaltaa tästä pillistä sinne roottoriin tuonne putkeen, niin sitten se tulee ulkopinta-aletkin takaisin tuolta ja Stefasta ja sitten se jatkaa tänne. Eli tuo roottorin sisällä oleva tila, niin se on umpinainen. Joo. Ja meidän ratkaisu on nyt sitten se, että neste tulee edelleen täältä ja meillä onkin tuonne putki, missä onkin tulppa päässä. Ja täällä on väliseinä, joka päättyy ennen tuota tulppaa. Eli se neste käy täällä päässä ja sitten se jatkaa tuolta eteenpäin. Eli siellä on ikään kuin tämmöinen jäähdystikkari siellä roottorin sisällä. Toki se jäähdytysteho vähenee kyllä, koska se on ollut aikaisemmin aika tehokas, kun sillä on ihan kasteltu tuota roottoria
se jäähdysnesteellä sieltä sisältä. Ja nyt siellä käy vaan tuommoinen jäähyttävä putki, mutta sanotaanko, että on se ainakin parempi ratkaisu kuin se, että se tulpataan kokonaan. Ja siksi, että jos siellä nyt oikeasti alkaisi tulee isoja lämpötiloja, niin kyllä se johtuu sitten tähän putkeen. Niin. Ja sitten se kuitenkin taitaa olla vaan niissä ihan ääritilanteissa. Ääritilanteissa, missä se on joo, että jos ajettaisiin pitkään esimerkiksi isoilla nopeuksilla, isoilla tehoilla, niin sitten se varmastikin on se ongelma, mikä siellä se on semmoinen autobaana-ongelma. No, ehkä enemmänkin autobaana-ongelma, näin mä sanoisin. Eikä siinä tämä roottori kestää kyllä sitä lämpenemistä, mutta tämä laakereiden kesto on sitten vähän kysymys, että jos ne kuumenee suunniteltua enemmän, niin tykkääkö ne oikein siitä. Joo. No sitten toinen, mikä me lisättiin tähän meidän systeemiin, on vielä tämmöinen hiiliharjarengas, mikä on tuolla välissä. Joo. Ja se nyt tekee semmoisen, että se maadottaa tämän roottorin tästä vanhasta Stefa-pinnasta, mitä me ei nyt käytännössä enää tarvita. Niin se vastaa tähän samaan pintaan ja se maadottaa tämän roottorin sitten sinne moottorin runkoon. Ja miksi me se halutaan on se, että kun tätä sähkömoottoria pyöritetään, se tehdään magneettikentällä, joka pyörii. Ja se pyörivä magneettikenttä aiheuttaa, että tähän muodostuu jännite tähän roottoriin. Vaikka me ei oikeastaan haluttaisi, ei me tähän haluta jännittä, mutta siihen vaan muodostuu semmoinen. Ja se haluaa jostakin pois ja sinne muodostuu ihan virta. Ja se haluaisi mennä näistä laakereista maihin. Mutta tässä roottorissa on keraamiset laakerit, eli ne on eristetyt. Niistä se ei mene. Mutta sitten täältä poorien kautta se menee vaihteistoon ja vaihteistossa onkin sitten ihan rautaiset laakerit. Eli se jännite kulkee täältä ja menee maihin sieltä vaihteiston laakerista. Okay. Ja sitten siinä laakerissa tapahtuu sitä pientä kipinöintiä koko ajan. Että se hitsaa siellä. Se hitsaa, vähän niin kuin voisi hitsaa, vähän raju sanaa, mutta kuitenkin sähköistä eroosiota tapahtuu siinä laakerissa ja sitten se alkaa vollottaa. Joo. Se on yleensä se, mikä näissä vollottaa näissä moottoreissa. Ja Teslassa on täällä välissä tämmöinen vastaava hiiliharjarengas tuolla, mikä on ihan oikein. Se maadottaa tämän roottorin, mutta tässä on Stefa, mikä pitää vaihteistoa tällä puolella ja tämä pitäisi olla kuivaa, missä se on se tämä harjarengas, niin sieltä tahtoo vuosien mittaan pikkusen vuotaa sitä vaihteistoöljyä. Joo. Ja se sotkee tämän harjarenkaan ja se kampaa ikään kuin sen niin kuin geelin tavoin niin kuin sivulle. Ja se ei enää kosketakaan tänne. Okay. Se häviää, sen teho ei olekaan enää sitten se, mikä suunnitelma. Nyt me saadaan tällä tuonne kuivalle puolelle se sama maadotus, niin väittäisin, että me pelastetaan sitä vaihteiston laakeria tänne. Eli kohti sitä 900 000 kilometriä. Kohti sitä, joo, kyllä. Mutta joo, kyllä se, mä väittäisin, että nämä kaksi asiaa, kun tämä jäähdytysvuoto ja tuo roottorin maadotus, niin tämä on ihan hyvä moottori. Joo. Ei se huono moottori ole, mutta nämä lapsukset, kun sieltä saadaan pois, niin mä väittäisin, että se kestää. Mitäs, onko tästä jotain? No se on sitten taas se tehoelektroniikka, eli sähkömoottorihan tämä on kolmivaiheinen sähkömoottori, eli sitä ajetaan 3 vaiheella, eli AC-moottori, ja meillähän tulee sieltä akusta tietysti tätä DC-jännitettä. Ja tuossa itse nähdään ne moottoriin tulevat plus ja miinus, mikä tulee akusta, ja tämä palikka itse haarottaa sen tänne kolmeen tämmöiseen vaiheen korttiin niin sanotusti. Eli tässä on 3 tämmöistä identtistä tehoelektroniikkaa, ja niillä muutetaan se DC sinne moottorille vaadittavaksi AC-jännitteeksi ja pyöritetään sitä halutulla tavalla. Joo. Eli tämä on se koko tehoelektroniikka ja se on tosiaan paketoitu se samaan moottoriin tuonne toiseen päähän, eli tämmöisen kotelon sisällä. Joo. Moottori näyttää ikään kuin se voisi olla 2 tämmöistä roottoria, mutta todellisuudessa toinen pääty on tätä tehoelektroniikkaa ja toinen sitten staattorin roottoripuolta. Joo. Sittenhän siellä tietysti on pieni välitys, ei nyt vaihteistoa, mutta välitys ja se me nähdään oikeastaan tällä puolella aika hyvin. Jos laitetaan tänne tämä meidän maadotus, ne ei tule kipinöitä mistään. Niin okay. Täällä me nähdään sitten, eli tätä pyöritetään Teslan tapauksessa muistaakseni 12 000, taisi olla luokkaa 12 000, taisi olla maksimi kierrosnopeus. Ja sitten sen oli noin 1/10 välitys, en muista ihan ulkoa mikä se oli tarkalleen, mutta sitä luokkaa. Joo. Ja sitten siellä on tietysti tasauspyörästö. Tasauspyörästö löytyy ihan tommonen perinteinen. Ja onko missään lukkoa Tesloissa? Ei Tesloissa ei ole. Että mullakin on näihin kyllä Wi-Fi lukkoja saatavilla. Tuohon omaan Gamersu on semmoinen menossa, mihin tulee semmoinen niin sanottu Wi-Fi lukko sitten, mutta ei alun perin ei ole kyllä. Joo. Mutta voisiko sanoa, että vaihteistona hyvin yksinkertainen rakenne. Että siellä on muutama laakeri ja muutama hammasratas ja tasauspyörästö. Joo. Ja siinä on koko moottorivaihteisto. Mikä tää? No siinä on itse asiassa, tää on itse asiassa B-Mersusta tämä rakenne, niin tuohon tulee parkkilukon kynsi. Okei. Ja tää itse Teslassa onkin eri, että siinä ei ole tätä. Okei. Koska Teslassa ei ole parkkilukkoa ollenkaan, vaan siinä hoidetaan käsijarrulla sitten parkkilukkoa. Eli B-Mersun
Tämä alennusvaihde on ihan identtinen. Onko tuo koko drive unit? No ei se ihan identtinen ole. Et siinä on itse asiassa tämä ero. Ja sitten itse asiassa, koska sen pyörii toisinpäin, ikään kuin B-Mersu pakittaa mennessä eteenpäin, niin näiden rattaiden kulmat onkin toisinpäin. Okay. Eli ne on eri, ei käy sisuskalut ristiin. Joo. Ulkokuoret varmaan kävisi kyllä ihan täysin, mutta ei käy ihan sisuskalut. Tuolla oli pihalla yksi B-Mersukin, niin onko se... Siinä on moottorivika kanssa, joo. Kyllä. Niitä on ollut yllättävänkin paljon siihen nähdä, että niitä autoja ei kuitenkaan ihan valtavasti ole. Ja se on yksi syy siinä, että ainakin kaikki B-Merust, mitä mä oon purkanut, niin se kyseinen hiiliharjarengas, niin B-Merussa sitä ei ole. Okei, eli se hitsaa sitten se hitsaa vähän niin kuin alusta lähtien, niin tuo ensimmäinen laakeri alkaa niin kuin ensikilometreistä lähtien kulumaan. Okei. Ja se kyseinen ongelma on mun käsittääkseni nämä Ionikin moottorit, me yksi Ionikin moottori tehtiin, niin siellä ei ollut ollenkaan. Ja rautaiset laakerit, niin se tekee sen. Okay. Ja aika moni muukin sähkömoottori. Vähän tuntuu, että sieltä on tämmöisiä perusasioita unohtunut sieltä sähkömoottorin rakennuksesta. Tässä on sitten joku... No tässä on sama roottori kuin tässä, mutta siinä on tosiaan sitä nestevuotoa ollut sitten vähän pitempään. Ja tää oli ihan semmonen, että tää oli jumiutunut tuonne staattoriin, että se jouttiin prässäämään sieltä ulos. Okay. Ja se oli kyllä entinen sitten se moottori. Että se moottori itse asiassa, mä toimitin yhdelle sähkömoottorikorjaamolle, että jos ne saisi sen käämittyä uudestaan, koska mulla olisi vähän tilausta sillekin, että aina nuo ei ole korjattavissa. Vaan jos sinne käy näin ja ne käämit on pilalla, niin sitten se on käytännössä verkonpaino se moottori. Mutta jos siihen pystyisi joku tekemään sen käämityksen, niin kyllä me sitten korjattaisiin loput. Onko se Suomessa vai? Se on ihan Suomessa, joo. Tästä vielä aika läheltäkin löytyy yksi, joka haluaisi ottaa omaksi kokeilukseen, jos se onnistuu. Mitäs täältä sitten näkyy? Toi on se parkkilukko. No siinä on se parkkilukko, on kyllä mekanismeja vähän siinä ja se on se mikä sitten näkyy tuolta kun avataan, niin se on ikään kuin tätä 3D-tulostettua koteloa tuo, että siinä on 2 tuommoista puoliskoa tosiaan, mikä painetaan sitten vaan vastakkain. Joo. Mutta siinä mielessä hyvin yksinkertainen on tuo, niin jos joku on vaihteistoa joskus purkanut, niin nauraa, että onpas yksinkertaisen näköinen. Niin. Varsinkin jos vähänkään jonkun automaattivaihteiston tai kaksoskytkivaihteiston kanssa pelannut, niin ne on aika mielenkiintoisia. Joo. Siellä pitää olla vähän niin sanotusti hököllä, kun sitä purkaa, että mihinkään nämä kaikki menee takaisin. Niin. No mitäs nämä pömpelit on täällä? Louhitaanko täällä jotain bitcoinia? Ei, mä en ole lähtenyt bitcoinien louhintaan, mutta vähän tietysti semmoiseltakin ne voisi näyttää. Nämä on itse asiassa suomalaisen Kaktoksen toimittamia energiavarastoja. Joo. Elikkä ne tekee energiamarkkinabisnestä tiettyjen algoritmien mukaan. Sähköä ostetaan halvalla ja myydään kalliilla ja käytetään silloin, kun se on järkevää meidän käyttöön. Joo. Ja sitten tehdään tiettyä reservomarkkinabisnestä myös. Ja lisäksi siinä on aika iso akkupankki meille, että jos tulee sähkökatkot, niin meidän toiminto jatkuu aika pitkän pätkän. Paljon siinä on kilowattituntia? Nyt oli kyllä hyvä kysymys, kun se oli varmaan 140, mutta kun nyt mä en muista ihan varmaksi. Mutta sanotaan, että siinä on aika iso akkupankki, että jos kävisi niin, että sähköt katkeaisi, niin meillä toiminnot jatkuu vielä aika pitkään. Joo. Se on rajattu ihan koko korjaamoon, se ei mene, mutta sanotaan, että kaikki työvastaanoton toimet ja nosturit saa liikkuu ja sillä lailla, että ei ihan tarvi istumaan ruveta. Niin. Itse tein vähän laskelmia, että laittaisinko aurinkopaneelit vai laittaisinko nämä, ja nämä oli silloin järkevämpi vaihtoehto. Nyt on toki aurinkopaneelien hinnat tullut jo niin paljon alas, tekisi meille laittaa vähän niitäkin sitten. Niin. Ja ne menisi näiden kaveriksi kyllä ihan täysin. Joo. Ei pois sulje toisiaan. Joo. Varsinkin nämä tuulivoima ja tämmöiset muu energiamuodot niin tahtoo tehdä syklisyyttä tuonne sähköverkkoon. Ei tule enää niin tasasta mitä ennen vanhaa sähkön tuotanto, niin näillä pystytään sitten hoitamaan sitä koko energiaverkon tasapainoa, kun niitä on tarpeeksi siinä isossa poolissa tehdä. Tällä meidän laitteella on ihmeitä tehdä, mutta se on osa isompaa kokonaisuudesta. Ja mä en tiedä, onko näissä enää, mutta eikö näissäkin käytetty Teslan akkumoduuleja? Ne käytti alun perin Tesla akkupaketteja, joo. Kyllä. Ja mutta nämä on sitten jo semmoisia, missä ei ole enää Tesla. Mutta alun perin juurikin näillä samoilla kyseisillä Teslan moduuleilla on tehty, minkä kanssa mekin touhutaan. Mennäänkö nyt sitten katsoo moduuleita? No niin, se voisi melkein olla. Mennään vaikka sinne päin ja katsotaan vähän, mistä ne akkupaketit koostuu. Yes. Nyt on taas Jessellä niin paljon asiaa, että pakko jakaa tämä video 2 osaan ja sitten seuraavassa osassa katsotaan vähän tarkemmin niitä akkumoduulihommia ja miten niitä testataan. Käy kommentoimassa, mitä tykkäsit Jessen toiminnasta Kokkolan autohuollossa, miltä näyttää sun silmään ja mitä mieltä sä oot esimerkiksi tosta, että
hybridin akut kestää vain 100 000 ja sähköauton akut ehkä noin 900 000. Mikä tilakanavasta on vieläkään tilannut, lisää sähköautovideoita on tulossa. Palataan seuraavalla videolla. Moi moi!